Sisäisen lesbolaisessa löytänyt Marika on jo täydessä touhussa, mutta Memo ei jää se heikommaksi. 15 minuutin tuttavuuden jälkeen hän taluttaa hyttiinsä jo uutta vaaleaa kaunotarta. Ei mennä mun nyt. Onks toi hyvä? Nyt se on semmonen juttu, kameramies taas. Sovitaan, että ei saa kuunnella mitään. Joo, poikki. En mä mennä syyttiin. Kato, kapel. Ei jos mä menen hakemaan sieltä vettä. Gabriela ja Marikan meno ei lupaavasta alusta huolimatta ole enää kovinkaan lennokasta. Sydän pysähtää. Oi vittu. Ei oo. Et sä voi olla joka paikassa ihan oikeesti. Ja jos mä tuun taas hommista, kyllä sä tiedät mikä siellä tapahtuu. No, en mä vitti kerro kaikki, mutta taas mä sain.